Tervehys! Sitä elellään niin kuin viimeistä päivää, eli vuoden viimeistä päivää. Ja arvelin ruveta toivottelemaan kaikille oikein hyvää uutta vuotta. Niin kuin näkyy, niin tulin justiinsa äsken töistä ja siellä auto pyörii ja vaunu on perässä. Olisi tarkoitus lähteä viikonlopuksi vähän vaunuilemaan. Niin, en vielä tiedä tuleeko uudesta vuodesta sen tarkempaa videota jossain vaiheessa, mutta toivotellaan nyt ainakin hyvät uudet vuodet tätä kautta kaikille katselijoille ja tilaajille ja kaikille, jotka katsoo videoita. Oikein paljon kiitoksia. Huikea vuosi ollut. Paljon on mennyt kanava eteenpäin ja tullut tilaajia lisää ja toivotaan, että ensi vuonna keksitään tekemistä ja meno jatkuu hyvänä eteenpäin. Ei mitään, paljon kiitoksia ja palataan ensi vuonna aiheeseen. Morjens!